Moro! Mun nimi on Lauri. Mun supervoima VTT-läisenä on reaktorifysiikka. Mun työtehtäviin kuuluu tutkia, miten epäpuhtaudet vaikuttaa käytetyn ydinpolttoaineen eri ominaisuuksiin. Tavoitteena on puhtaampi energiantuotanto. Tulevaisuudessa mä haluan olla mukana kehittämässä uutta teknologiaa, jolla ennaltaehkäistäisi sitten ilmastonmuutoksen etenemistä ja luotaisi kestävämpää tulevaisuutta koko ihmiskunnalle. Moi! Mä oon Venla ja mun supervoima VTT-läisenä on digimurroksen edesauttaminen, koska mä oon hyvä yhdistää liiketoimintaa ja teknologiaa. Mun intohimona on kehittää maailmaa yhdessä teknologian, innovaatioiden ja uudenlaisen yhteistyön avulla. Moi, mä oon Saana. Mun supervoima VTT-läisenä on henkilöstön työsuhdeasioiden hoitaminen sekä työkavereiden tukeminen lakiasioissa. Mua innostaa työoikeus sekä sen hyödyntäminen VTT:n ja VTT-läisten välisen yhteistyön tehostamiseen. Moro! Me on Lassi ja mun supervoima on supraihotat kvanttipiirit. No mitä se käytännössä tarkoittaa? Ehkä teknologia, joka tulee joskus mullistamaan maailman. Tähän työhön lähdet aina raan teorian kautta, mutta keksintöäkin kyllä tehdään joka päivä. Tässä onneksi on mukana parhaat työkaverit.